Moi! Ajattelin taas muistuttaa omasta huuto.net. Ei se ole kanava, vaan tili, niin vai miten sä sanoisi. Olen lisäämässä sinne tuotteita. Ehkä kun tämä video tupsahtaa teille näkyviin, niin siellä jo jotain löytyy. Tuotteiden näpytteleminen vie jonkun verran aikaa, mutta sinne pitäisi useamman kuvan verran tulla kosmetiikkaa myyntiin ja pari leffaa, muutama kirjanen. Ja ainoa, mitkä tulee kirjeenä, on ne kaksi leffaa. Valitettavasti kosmetiikka on paksua ja painavaa, että ne ei kirjeenä tule. Sillä kirjeenhan maksimiraja on se 3 senttiä ja valitettavasti suihkukeelit on jo niin isoja itsessään, että niitä ei vaan saa tungettua sinne mitenkään päin. Ja kirjeen ajatushan on se, että se sopii myös postiluukusta. Joten valitettavasti näihin tulee se R-paketti 550, joka on hitusen hitaampi, tai sitten nopeampi Smart Posti S-koko 590. Ja Smarttinhan sopii, tai siis saa laittaa muistaakseni 35 kilon edestä tavaraa ja siihen R-pakettiin 5 kiloa. Ja vaan sen takia, että ne saapi myös sitten hyvin pakattua. Mutta semmoinen pikainen muistutus tällä kertaa. Käyköhän kurkkaamaan myös kanavan arvonta. Se päättyy 14. päivä. Siellä on Avonia, Dermosilia ynnä muuta luvassa voittajalle. Ei muuta. Moi!